No heipä hei taas. Pitkästä aikaa tain pientä videotynkää. Nyt tästä tulee ehkä vähän pidempi kooste. Tässä ei ole nyt moneen viikkoon kuvattu mitään ja oikeastaan vähän tilanne on ollut se, että ei oikein ollut motivaatiota kuvata mitään. No ehkä edellisessä videossa oli jotain puhetta, mä en muista nyt ihan tarkkaan, että oliko siitä puhetta öljyvuodosta. Mutta kuitenkin alkoi kytkin luistamaan kovasti ja tietenkin epäilin suurimmaksi syyksi varmaan olikin, että kun se oli jonkun verran pitkään jo vähän mehinnyt sieltä laatikon sisältä jostain, tai siis siellä kytkinkopan sisältä jostain öljyä, niin se oli sitten epäilys, että se siitä on sitten päätynyt pikkuhiljaa tonne kytkinlevyn allekin ja päälle, niin että se siitä johtuu. No siinähän sitten otettiin laatikko irti, voimasiirto kaikki mitä sitten nyt tarvii purkaa ja itse asiassa iso nahtimenkin joutuu ottaa pois siitä, että semmonen, no kohtuu iso jobi siinä periaatteessa, mutta ei nyt silleen. Sitten kun avattiin se, niin katsottiin, että ehkä se on kuitenkin se päätystefa, mikä sieltä vuotaa, Kampiakselin päätystefa. No, se näytti märältä, mutta se oli toisaalta se koko kytkin koppa oli märkä, että se oli vaikea sit siitä niinku päätellä. Ja mulla oli uusi stefa hommattuna, niin pantiin se kiinni ja siinä sitten käyttelin konetta lämpöiseksi tuossa nosturilla ja rupesin vaan katsomaan siinä, että alkaa taas laatikon kytkinkopan sisältä tulemaan öljyä pihalle. Sitten, jaha, no niin, tää ei ollut kauhean hyvä remontti. Mutta ei siinä, sehän oli joku torstai vai perjantai, että siinä ei ollut oikeastaan mitään saumaa edes uusia sitä remonttia, koska ei ollut osia sitten ja lauantaina piti lähteä sitten Kiikalaan ajamaan jo ja laitoin siihen vähän tai tuommoista imeytysmattoa koneen alle ja ei ainakaan rasvaa radalle sit niin paljon. Niin ja samalla sittenhän tietenkin vaihdettiin se kytkin levy siihen, mutta löytyi hyllystä semmonen hyvin vähän ajettu SRE-massalevy, samanlainen mikä siellä oli. Näytti huomattavasti paremmalta. Siellä muistaakseni sillä ei ollut ajattu oikeasti jotain niinku, ehkä jotain 1000 kilsaa ehkä tai jotain, siis hyvin vähän. Se näyttikin aika hyvältä, mutta ei se kuitenkin luisti se kytkin, että mä en tiedä onko se siitä, että se on ollut hyllys niin pitkään ja oliko siinä sitten noin metallipinnat vähän kuitenkin kiillottunut, et en tiedä. Ois ehkä pitänyt vähän karhentaa, mutta laitettiin nyt kuitenkin kiinni ja oli vähän kiirekin siinä tietenkin hommassani. Niin Kiikalaan sitten joo, lähdin sinne sitten työntää ja en tiedä, siinä oli vähän sama juttu kuin tuossa Hyvinkäällä, että ei niinku siis kerta kaikkiaan ei ollut mitään pitoa. Et edellisellä kerralla kuitenkin kun oli siellä Kiikalassa, niin siellä oli ihan hyvin pitoa. Et nyt ei taas sama setuppi kaikki, mutta ei nyt ei vaan ollut. Et mun mielestä lämpötilakin oli aika hyvä, aika lailla sama henkinen, mutta jostain syystä ei nyt irronnut. Ja siitä mä en kerännyt mitään kuvaamaan koko tapahtumassa, kun mä ajoin siinä 2 luokkaa, eli 1/8 mailia, koska ajoin sit Blacklistaa ja sit mä ajoin sit 2. luokkaa, mikä B-luokka oli. Niin siinä sai kyllä 2 luokkaa, kun ajoin lajitteluajoja siinä, niin sai ajaa kyllä silleen niin kuin melkein puolen tunnin välein tai jopa jossain vaiheessa vähän tiheämmin noita ajoja. Melkein kun tuli varikolle, niin sai teipata toisen numeron yli ja vaihtoi luokkaa. Niin siinä ei kerennyt kameraa laittaa eikä oikeastaan kerennyt autoonkaan hirveästi tehdä mitään juttua. Et kun se nyt suti vaan siinä lähdössä, niin en muista kokeilinko mä siinä eri softaa jossain välissä. En ole ihan varma, ehkä kokeilin jotain, mutta siitä lopputulos oli sama kuitenkin. Mulla ei ollut tarpeeksi ehkä mietoa softaa mukana just silloin. No olisin kuitenkin niinku, oliko, mitähän mä ajoin siinä parhaalla, olisiko ollut 12.6 jotain ehkä. Taisi olla 12.7. Sitä luokkaa 12.7 melkein taisi olla kaikki ajat.
sitä luokkaa. Ja no siinä tietenkin sit ehkä yksi veto, mikä onnistui silleen kohtuu hyvin, että lähti hyvin, se oli tietenkin 8 mailiveto, niin se oli 20 parempi 8 siinä kuin varttimailiset. Periaatteessa siinä olisi voinut ehkä sivuta sitä. Se nyt ei kaikki ei osunut samaan lähtöön, niin kuin se tuossa mulla on niin vähän tehoa periaatteessa, että siinä pitää jos lähtö epäonnistuu vähänkin, niin, tai vaihteenvaihto, niin sitä ei oikeastaan pysty millään niin kuin korjaamaan sitten, että se on, ei pysty voimalla tavalla ajaa vähän niin kuin kiinni sitä aikaa sit lähdöstä. Mutta ei se meni piparikseen ja sit mä olin tilannut siinä, heti olin laittanut tilauksen tossa, kun huomasin, että öljyä vuotaa edelleen, niin tilasin sitten saman tien noin kaikki takapäästä tiivistesarjat ja ton lohkon takaosa on semmonen päätylevy, päätylaippa, niin se uusi sinne ja sinne uudet tiivisteet. Ja ne tuli sitten joskus sitten seuraavan viikon loppupuolella postissa, niin sit menisin oikeastaan, en muista, vaihdettiinko me se siinä viikonloppuna vai ei, kyllä me taidettiin se arkena tehdä sekin jumppa parina iltana tossa. En muista, taisi olla niin. Siinä tossa kävi vähän tossa huruttaa tossa lähialueella ja ottaa vähän vetoja lähtöä, niin se ainakin toimi sitten. Pysyi kuivana koneen ja nyt vihdoinkin se ei vuoda enää siitä takapäästä. Mutta se kytki edelleen vähän luistaa siinä välillä. Et se on varmaan ehkä hommattava se sintteri sitten tai varmaan se sintteri siihen tuleekin. Ehkä vähän koitettava karhentaa sit pintaa, sit laittaa kiinni. Mutta joo, se on auto toiminut. Nyt tossa eilen oli vesivehmaan ajot tossa kentällä ja nämähän oli kans, siihen mä otin vähän, latasin tohon läppärille muutaman eri softaversion sitten kyytiin ja lähdin kokeilemaan sitten ensin viimevuotiselle softalla, mikä mun mielestä siellä vehmaalla toimi hyvin, että ajoinko mä sillä 12.7. Ja se oli ihan ok, mutta jotenkin oli taas vähän semmonen fiilis, että se vähän niinku stumppasi viivalle. Että se ei lähtenyt silleen niinku sutimaan niinku se on niinku aikaisemmin lähtenyt. Semmonen pieni suti pitää olla siinä alussa, mutta mä pari vetoa kokeilin siinä, oliko 12.76 ja 12.75. Että se meni aika lailla samaa, mitä se aikaisemmin oli. Mut sit mä ajattelin, että no niin, nyt oli pitoa jotenkin kuitenkin taas. Laitoin sitten tämmösen Liettuan softan sisään, missä mä tiesin, että ainakin että on huomattavasti enemmän voimaa viivalla. Ja ihme kyllä, se kyllä sutii, mutta se oli semmonen hallittu suti ehkä ja vaihteen vaihotkin nyt ehkä napsahti pikkasen paremmin paikalle, niin että alkoi heti vähän aikaa paranee. Tuliko siellä 12.6 tuli sitten heti ekana siinä ja sitten se tippui 12.57 muistaakseni ja sitten 12.53 ja sitten mä ajattelin, että mä kokeilen vielä jotain pari lähtöä, kun alkoi autot vähenee ja sitten tuli 12.45 muistaakseni. Nyt oli hyvä, että uudet ennätykset, uudet ennätykset siitä tauluun ja sitten oli vähän, että vieläkin olisi ehkä parannettavaa. Mä en tiedä mikä juttu tässä on, mutta se auto stumppaa vaihteenvaihon jälkeen. Eli kun sä kerkeet vaihtaa vaihteen, tietenkin yrittää niin nopeasti kuin mahdollista, oot jo kaasulla ihan pienen hetken ollut, tuntuu, että auto vähän niin kuin alkaisi jo vetämään, niin se fuelkutti tai joku tämmönen. Ja sit se lähtee taas, että se kestää ehkä puoli sekuntia alle. Mutta se on todella ärsyttävä, koska sä oot just silleen, että nyt oli hyvä vaihto ja sit se kuolee siihen taas, että tavallaan se pitkittyy se vaihto sitä kautta todella pitkäksi, niin se syö kyllä tot lähtöä tosi pahasti. Et mä en tiedä, onko se ton
vakio-ohjelaitteen kautta pumpun hitautta, kun ollaan niin korkeilla kierroksilla sitten, että se ei pysy perässä. Et logeista se on vähän niinku sellainen just, että se vaihteenvaihto näkyy, että ollaan jo taas kaasulla. Syöttö on ylhäällä. Ja sitten se tippuu alas ja lähtee taas nousuun. Mutta se käyrä näyttää just siltä, että se tulee puoli sekuntia sen jälkeen, kun on tehty vaihde. Eli se reagoi niin ehkä joku puoli sekuntia tai jotain suunnilleen liian myöhässä siihen vaihteen vaihtoon itsessään. Et se on hyvin ärsyttävää. Mä en tiedä, täytyy vähän jutskata tässä ehkä, että miten hommaa saadaan parannettu siltä osin. Ja mä en tiedä, mä säädin nyt vielä alustaa vähän jäykemmäksi takapäätä. Että auttoiko se nyt tähän niinku parempiin lähtöihin. Koska mä ehkä jostain hidastetusta videosta havaitsin sellaisen, että se lähti paikaltaan niinku ihan niinku semi-ok tuntuisesti. Sitten se vähän niinku perä kävi alhaalla, se pompahti ylös ja sitten vähän niinku alkoi sutimaan. Et se vähän niinku ehkä pohjas ja tuli liian nopeasti ylös. Et mä vähän jäykistin sitä, että ehkä se ei pohjaisi. Ja mä en tiedä, onko se nyt auttanut tähän asiaan, mutta halusin uskoa vahvasti siihen, että se olisi ehkä auttanut. Mutta joo, no sitten mitäs muita uudistuksia mulla on tossa? No joo, laitoin myös tilaukseen uudet takarenkaat. Tulee Nankangin AR1. Ne tulee olemaan leveämmät kuin nykyiset. Nykyisethän on tommoset Nankangin NS2R softseoksella, Triadverse 120 ja nää on 225 ja ne uudet tulee olemaan Triadver muistaakseni 80 ja 255 leveät. Ja sitten on edessä 225 ja takana 255, niin pysyy pyörintäkehä samana. Mut ne nyt ei kerennyt tähän vesivehmaalle. Mä odotin kyllä, että ne olisi tullut, mutta ei tullut ja tuli ilmoitus, että tulee vasta maanantaina. No, ei se mitään. Tää oli ihan hyvä päivä silti, että saatiin tällä nykyiselläkin jo aika hyvin onnistunutta lähtöä aikaiseksi kuitenkin. Ja sit se on just niinku vaikka niinku paranee ennätykset kaikki, niin silti joka lähdössä on joku ongelma ollut, että sit pystyisi varmaan vielä parantaa tätä aikaa lisäämättä tehoa. Mä luulen, että tällä setupilla, mikä mulla nyt on tässä, niin sillä pitäisi pystyä ajaa ehkä joku 12.3. Ehkä jopa 12.2. Mutta se vaatii tosiaan, ettei se kuole vaihteen jälkeen ja sitten osuu kaikki vaihdot nappiin ja lähtökin onnistuu. Et siinä on monta tekijää, mitkä pitää osua. Mutta mä voisin itse asiassa ottaa tosta läppärin esiin ja vähän näyttää sitä, miten toi login mukaan menee toi asia. Pieni hetki. Tässä meillä on tilanne. Elikkäs tämä sininen viiva tässä, tosta noin, on kaasun asento. Ja vaaleansininen, se on boosti. Ja violetti on syöttö ja vihreä on kierrokset. Niin tästä nyt näkee se, että kierrokset nousee, boosti nousee, tässä vaihdetaan vaihetta. Ollaan jo menty kaasulle 100% tässä. Niin vaihdon jälkeen menee syöttö nousuun ja sitten syöttö romahtaa. Ja samalla toki paineet romahtaa. Ja sitten ne lähtee uudestaan tosta nousuun. Tämä tapahtuu joka vaihteella. Jos me kelataan tosta vaikka, tää nyt tässä on ykkös-kakkosvaihe. Tässä on kakkos-kolmonen. Niin tässä se tekee ihan saman jutun. Et paine tippuu, mitähän se tippuu? Se tippuu tossa noin. No se tippuu 1,9 baariin tossa.
vaiheena. Mutta kun se lähtee siitä kuitenkin vaihteen vaihon jälkeen, niin siellä on, se tippuu siinä 2,2 baariin. Sitten se lähtee saman tien hetkeksi nousuun, nousee 2,6 baariin ja sitten se romahtaa tossa ja lähtee uudestaan nousuun. Että on hyvin mielenkiintoinen ongelma. Mä en tiedä mihin ne kierrokset tossa niinku mä en tiedä mistä tää johtuu. Onks tää niinku, voiko tässä olla, että kytkin luistaa sen verran, että ja sit se tarraa niinku jotenkin kiinni, ottaa pidon tossa ja tiputtaa niinku, tää näyttää niinku, että kierrokset tippus 3200. Mutta tää niinku mun mielestä ei voi pitää paikkansa. Mutta siis tietenkin se tapahtuu niin nopeasti tämä väli ei ole tässä monta sekunnin kymmenesosaa. Ja sit se vähän taas kierrokset nousee tosta hetkellisesti. Että onko tässä vähän semmoista kytkimen luistoa, koska sitten taas kierrokset tippuu ja lähtee taas tästä nousemaan. Mä en tiedä liittyykö tää nyt myös ehkä vähän kytkimen luistamiseen tai mihin tää liittyy. Tämä ei ole paha enää sit, koska sen vaihdon pystyy tekemään aika nopeasti, on 3-4. Niin tässä se kone tietenkin ryntää, että tässä mä oon nostanut jalan kaasulta 5000, no 5500, suunnilleen 5600. Se kone vähän ryntää vapaalla, siinä sen verran inertiaa. Sitten kun se tippuu alas, se tippuu tossa 4100. Mut siinä syöttö ei taas enää tipu. Se melkein jatkaa suoraan nousua, että se ihan vähän tossa 2 milligrammaa tippuu ja sitten se lähtee nousee taas. Et se on hyvin mielenkiintoinen. Hyvin mielenkiintoinen tilanne ja toinen myöskin se, että vaikka mun pitäisi olla täys syöttöpyynti päällä, niin silti tässä lähtee niinku, nyt se näyttää niinku 51 milligrammaa noin maksimissaan. 4200 kierroksen jälkeen se lähtee pikkuhiljaa tippumaan ja hiipumaan tonne 4,2. Et se on hyvin, mihin toikin liittyy, niin kun tää tieto tulee, tää syöttötieto tulee CAN-väylästä, et mä en tiedä, onko toi joku väännönrajoitin vai tuleeko toi niinku syöttöpumpulta oleva tieto vai mikä toi tarkalleen on, niin mistä toi laskee tän syötön, koska tää niinku nelosvaihteella se tekee vain sen, että se rupeaa tosta tippumaan, niin se kyllä on ehkä näkynyt myös Dyno-lapussa, että 5200 jälkeen se lähtee tippumaan. Mut sit mennään tähän esimerkiksi kolmosvaihteelle, niin se vetää tästä kyllä ihan 51 pysyy tuolla ihan 5600 asti. Ihan täydet. Ja sit samoin muilla vaihteilla tossakin se ihan. Et se on kans vähän, täytyy vähän katsoa, että onko se joku pumppujuttu vai mikä se on sitten, mutta joo. Tällaista tällä kertaa. Tämmönen pidempi videopätkä. Ensi viikonloppuna on Räyskälässä kauden ehkä viimeiset tommoset testipäivät, mihin mä ajattelin osallistua, ja siihen ehkä tulee uudet renkaatkin, ja täytyy katsoa, että jos mä keksin jotain tuohon softapuolellekin, että mistä toi mahtaa johtua, että se on kyllä hyvin mielenkiintoinen juttu tuo. Mutta hei mitä, ensi kertaa mä kuvan taas ehkä jotain joskus, kun saa motivaatiot tässä. Viime aikoina on ollut vähän ongelmia toisaalla, niin ei ollut motivaatiota oikeastaan niin mihinkään. Niin ensi kertaa ja jatketaan taas yrittämistä ja puristamista tästä. Kyllä tästä ehkä vielä hyvä tulee. Jes, moro moro!